Niin ihan hirveen pitkästä aikaa vielä. Tuosta mä pieni listouri MC-Teamsistä ja aloitankin MC-Teamsin. Siis se on se Teams. Olen tehnyt sen ensimmäisen osan, mutta lähiaikana tulee toinen. Ja nyt ei tullut kai 2 päivän videoita. Joten nyt teen vähän aktiivisemmin videoita. Aloitetaan Goalista. Tää on mun PvP-pänkki. Tässä on nyt vaan tämän verran. Ei ihan hirveästi, mutta tuosta PvP-täysesti. On nyt tää Evinpikki. Tää laitetaan vähän parempaa. Aika hyvin tommosia pukkeja. Sitten tää on mun pänkki. Ja sit menin vähän aikaa sitten, no niin. Nyt täällä mun pieni farmi. Kaveri oli meillä, niin se teki sen. Tässä mä otan. Jos seuraavaksi tulee. No tää on joku, täällä ei oikein mitään. Ja mun sänky. Tuo stäkki, sokerkeeni. Tässä on ihan vähän PvP-luttia. Tässä on. Tässä on vielä krääsä. Sitten Enchanter. Ei ihan vielä ole valmis. Tästä on 22 leveliä. Niin 22. Ja sitten kaula. Uuskaula. Joku moinen varppi. Niin on sanoo erois. Joo, sitten muun kuhma. Joo. Vielä Goalista. Tai joku vänkki. Sitten laitetaan reideen tänne vänkänä. No joo, ei ollut hommaa. Joo. Ja vanhan se. Tuohon pitäisi oikeasti lisätä vielä 140. Koska mä menetin nää. Joo. Ei tässä oikein mitään muuta. Eli likettikää, kommentoikaa ja näin poispäin. Jos haluatte MC-Teamsia. Haluaisin juhluturistia, koska mulla on joku tämmönen. Täällä lähinnä sellaisena. Mä vaihan tän videon jälkeen, mutta ei tässä oikein muuta. Haluaisin parantaa tiimiä kyllä. Jos tois on mahdollista. Okei. No joo. Nähdään seuraavassa videossa. Moi!